Niin kuin synonyymi kilpa-autoilulle Amerikassa. Et kun mainitaan Mario Andretti, niin tuskin yksikään jenkki ei tiedä, kenestä puhutaan. Oi! Siellä on Nigel Mansell. Mansellin kilpailu päättyy 8 ajetun kierroksen jälkeen, ja siinä on ollut pieni yhteenajo, kunhan nyt saataisiin tämä vielä uudemman kerran. Tämä on toinen täysikausi britti Nigel Mansellille Formula 1:ssä. 81 oli ensimmäinen täysikausi, ja kaudella 80 hän ajoi muutaman kilpailun, mutta tämä on